Kiitos. Ja mä en voi oikein sanoa tervetuloa tänne, koska mä tunnen, että mä olen vähän vieraan maaperällä tällä hetkellä. Et viimeksi käynyt tammikuussa hiihtämässä täällä, että sen verran on seutu tuttua. Olen juu. Ja on meidän yhteistyökumppaneita Kajaanissa kumppaniksi ry. Eli tuttua niin kun henkilöitä löytyy täältä seudulta. Nukkumisen estoa. Pistän tästä kiertämään vihreät ja punaisia lappuja. Jokainen ottaa yhden vihreän, yhden punaisen. Jos tässä olisi joku nuorempi tyyppi, niin silloin olisi varmaan joku älypuhelinsovellus. Ja te saisitte siellä painella niitä. Tähän tulisi kaikennäköisiä pylpyröitä, että kuka on äänestänyt vihreät ja kuka punaista. Mutta kun olen minä, joka tykkää enemmän siitä perinteisestä hiihtotyylistäkin, niin käytetään näitä paperiversioita. Mä aloitan tässä sellainen, että kertomaan kuka minä olen ja miksi mä ehkä seison tässä. Elikkä Taina Laakson oli nimi ja tosiaan Turun kaupunki ja vapaa-aikatoimijalla ja siellä nuorisopalvelut. Työhistoria nuorten kanssa lähti sieltä 84, eli jonkun verran on tultu tätä työtä tehneeksi nuorten kanssa. Ja sillä lailla voi sanoa, että työhistoriasta niin kaikki muut osa-alueet paitsi lastensuojelu on niin kuin käyty läpi. On ollut järjestössä, on ollut kuntoutussäätiössä, mutta suurimman osan on ollut kunnallisessa palvelussa. Ja siellä nuorisotyötä tehnyt talolla, erityisnuorisotyötä, pikkupaikkakunnan vapaa-aikasihteeri tai kolmikärkiohjus. Ja sitten, nyt sitten Turun kaupungissa suurimman osan aikaa niin työpajalla urasuunnittelijana ja etsivien esimies ja nyt sitten nuorisopalvelupäällikkönä. Nyt on niin kuin asiakastyöt unohdettu vähäksi aikaa. Koulutustaustalta niin ekaksi oli nuorisotyöntekijä ja sitten sosionomi. Siinä pikkasen taustaa. Mitä se varmaan näkyy sitten siinä, mitä mä puhun tai sanon tai mitä mä ajattelen. Ja mä toivon, että kun teillä on jotain kysyttävää, kommentoitavaa, ehkä eri näkemys kuin minulla, niin sanokaa, mä tuon mikrofonin niin sitten hänelle, niin kaikki kuulee. Aihe on siis yhteistyö nuorten syrjäytymisen ehkäisyssä. Ja mulla on tässä esimerkkejä, eli mun mielestä on niin iso asia. Ja se, miten me päästään sitä ratkomaan, niin ei ole mikään yksi iso asia. Me ei varmaan keksitä semmoista, vaan mä oon enemmän tämmöinen palapeli-ihminen. Eli pieniä asioita, kun tehdään, niin siitä saadaan iso kuva. Ja tämä kaikki esitys, mikä tulee, niin on jotenkin kiinni syrjäytymisen ehkäisyssä ja yhteistyössä. Mutta pikkasen meidän organisaatiosta Turun kaupungissa nuorisopalveluissa. Eli tosiaan me ollaan vapaa-aikatoimialan alaisuudessa. Siellä on nuoriso, liikunta, kulttuuri. Meidän erikoisuus on se, että meillä on sentään oma lautakunta. Eli se on pysynyt meillä. Tässä näkyy meidän tämä organisaatiokaavio ja se, mitä me tehdään nuorten kanssa. Ja mun palkki on tuolla teistä katsottuna oikealla. Eli elämänhallintataitojen vahvistaminen ja työelämän ja koulutuksen valmentamisosiot. Niin kuin näkyy, me ollaan lähdetty tätä meidän organisaatio-uudistuksen jälkeen tekemään niin, että täällä näkyy palveluita, mitä me tuotetaan nuorille. Ei niinkään paikkoja tai nuorisotaloa tai tämmöistä näin, vaan että mitä siellä tehdään meidän palveluissa. Tätä on tehty nyt 2 vuotta ja vieläkin on haasteita, mutta kyllä me siinä eteenpäin mennään. Henkilöitä on vuosia, meillä on 105-107, se vähän vaihtelee, eli ollaan Turun kaupungin yksi pienempiä toimijoita kuitenkin. Nyt minun on pakko sanoa tässä Matti Rimpelää lainatakseni, että nuorisopalvelut, tai jos ajatellaan kuntaorganisaatio, se on vähän niin kuin se, mitä mä sanoin, kun siihen aikaan kun oli aatelia, papistoa, porvaristoa ja talonpoikia, niin aatelistopuoli oli sitä terveyspuolta, papisto oli sitä sivistystoimialaa, porvarit oli sitä sosiaalityöntekijöitä, talonpojat oli jotain muuta ja nuorisopuoli oli siellä maattomien osuudessa.
Ja tuossa aamupäivän mielenkiinnon kuuntelin ja katselin näitä kaikkia dioja, että missä kohtaa rupeaa nuorisopalvelut siellä näkymään. Kyllä se näkyy ainakin ministeriön papereissa. Sitten kun se maakuntauudistus tulee, niin todennäköisesti me siirrytään jo ehkä astetta vähän ylemmäs, koska meitä häviää aatelit ja porvarit, niin me päästään ehkä siihen talonpoikien kohdalla sitten me muut. Yksi konkreettinen esimerkki, miten me niinku jotenkin unohdutetaan tai me jäädään jonnekin jalkoihin, oli tällä viikolla tuli kysely LAPE-hankkeesta, tai ei se hanke, vaan se on muutosohjelma, lapsi- ja perhepoliittinen. Ja mä istun semmoisessa työryhmässä ja kaikille työryhmän jäsenille tuli kysely, eli miten te näette, että mitä on tehty ja kaikkea muuta, niin siellä oli kyllä, että mitä sosiaali- ja sivistystoimi on tehnyt ja mitä nähdään, että tulevaisuudessa tekee yhdessä. Miten niin kuin terveys ja nämä edelleen mainitut, mutta missään kohtaa ei taaskaan ollut nuorisopalvelua mainittu. Ja mun mielestä lapsi- ja perhepolitiikka, niin me olemme osa sitä. Eli vastailin siihen kysymykseen aika tylysti aina, en tiedä näistä edelleen tuosta, mutta missä on nuorisotyö. Ja mä olen puhunut tätä, että esimerkiksi meidän LAPE-hankkeen johtoryhmässä tai ohjausryhmässä ei ole yhtään nuorisopalveluiden edustajaa. Eikä, tästä puhuttiin jo viime keväänä ja vielä ei ole näkynyt, mutta mä aina paukuton päätäni. Se on ehkä mun rooli. Sitten mennään tähän syrjäytymiseen, joka aiheuttaa mulle vähän harmaitakin hiuksia. Ikäkin sen on jo tuonut, mutta me ollaan työntekijöiden kanssa, etsivän nuorisotyöntekijöiden kanssa varsinkin puhuttu syrjäytymisestä. Ja mä oon tänä päivänä käyttänyt enemmän tätä sanaa kuin kahtena vuonna edellisenä tässä. Eli me ollaan tieteen tahtoon niin kuin väätetty sanomista syrjäytynyt nuori. Kun me ei tiedä oikein, ketä ne on. Mä luin Ulla Nudin yhtä artikkelia. Ja hänhän oli ennen Helsingin diakonissalaitoksen vammoksen johtaja ja kehitti siellä hyvää työtapaa. Ja on nykyään MES-säätiön toimitusjohtaja. Ja hän tässä artikkelissa sanoi, että Suomessa on 60 000 syrjäytynyttä nuorta. Se voi pitää paikkaansa, mä en tiedä. Mutta me ollaan sen takia nähty tämä hieman ongelmallisena. Eli jos tässä näkyy, että miten syrjäytyminen on jossain määritelty, että se tuottaa ulkopuolisuutta tai huono-osaisuutta näissä asioissa, että te tiedätte koulutuksen tai työelämän suhteen tai ihmissuhteiden tai rahan tai niin poispäin. Ja sitten toisaalta nämä syyt aiheuttaa sitä syrjäytymistä. Ja me taistellaan sitä vastaan, että jos nuori nyt on koulutuksen ulkopuolella, niin onko hän silloin syrjäytynyt? Vai määritelläänkö se jotenkin muuten? Hän voi olla syrjäytynyt tai sitten hän ei ole syrjäytynyt. Mutta meidän etsivän nuorisotyöntekijät käyttää enemmän sanaa osattomuutta, mutta sitten kun mä oon hakenut senkin määritelmän, niin en mä oikein tiedä, onko se sitäkään. Otetaan se toi osaton tuohon. Lukekaa ihan rauhassa ja miettikää. Ja sen jälkeen otetaan ensimmäisen kerran vihreät ja punaiset laput esiin. Kaikki ne, jotka tuntee tietävänsä, ketä on syrjäytynyt nuori, vihreä lappu. Ja kuka ei tiedä, mikä on syrjäytynyt nuori, punainen lappu. Ei tarvii. Eli tässä huomataan, että mulla on kavereita, että kaikki muutkaan ei ihan kartalla tässä syrjäytymisteemassa. Mutta sen mä tiedän, että meillä on haasteita. Meillä on äärettömän paljon haasteita, paljon huolta. Pitääkö olla huolissaan, ohjelma tuli eilen illalla, niin en viitsi edes kysyä. Mä luulen, että kaikki nostaa vihreät laput sitä varten. Tietysti mä voisin tarkistaa, että oletteko te hereviä tuon ruokailun jälkeen. Mutta nämä on ollut sellaiset huolenaiheet, mistä mä oon puhunut 4-5 vuotta. Yksinäisyys, jota muun muassa Turun yliopistossa tutkitaan. Siellä on semmoinen teos, nyt en muista tutkijoiden nimi, niin yksinäisyys tappaa. Sitten tämä koulupudokkuus ja sitten meidän erityistä tukea tarvitsevat nuoret. Mä aloitan tästä tiimisestä, koska siihen mulla ei ole mitään diaa. Eli meidän Turussa on ollut yksi erityisesti tämmöinen oppilaitos, josta tällä hetkellä on vähennetty niitä opiskelupaikkoja. Näitä nuoria on integroitu sinne meidän toisen asteen ammatilliseen koulutukseen. Josta samaan aikaan on leikattu pois pienryhmätyöt, toiminnat, pienryhmäluokat.
koulun oppilashuoltohenkilökuntaa on vähennetty ja muutenkin tämä toisen asteen koulutusmuoto on vähän muuttunut erilaiseksi, että siellä on todella paljon sitä työssä oppimista ja pois sieltä koulun rakennuksesta ja pois sen opettajan lähettyviltä. Miten tämä tukee erityistä tukea tarvitsevaa nuorta? Me luullaan säästävämme tai joku säästää tässä kohtaa rahaa, mutta jossain vaiheessa me maksetaan ja paljon. Juu. Mieluusti. Eli tähän erityisen tuen tarpeessa olevat nuoret, he itse nosti esille tällä viikolla, oltiin Kainuun ammattiopistossa, Kajaanin ammattikorkeakoulussa kertomassa erityislapsiperheiden kohtaamisesta. He itse nosti esille, jolla on käytöshäiriö, erityisen tuen tarvetta, että miksi he ei saa sitä tukea. Että he on tosi yksin ja entistä enemmän heillä on se tunne, että heiltä vaaditaan semmoista, johon heidän kyvyt eivät riitä. Eli itsenäistä työskentelyä entistä enemmän ja he ei tuu selviämään siitä. Joo, mä vielä kommentoin. Hei vaan, mä oon Erja Leijonaemoista, tässä Minnan kanssa ollaan kierretty. Ja just tässä rupesin miettimään tuossa, että tiedänkö mä, kuka on syrjäytynyt nuori. Ja tuli mieleen semmoinen Asikainen, hän on foniatrian lääkäri, joka on kirjoittanut käypähoitosuosituksen kielihäiriöisten nuorten tämmöisen niin kuin dysfasia kielen erityisvaikeus. Ja siinä hän sanoi yhdessä luennossaan, että jos tutkittaisiin näitä nuoria, jotka on pudonnut ihan kaikesta, niin hän olisi aivan varma, että monella olisi tämmöistä just oppimisen tai kielellisen puolen haastetta, mitä ei ole tuettu ja löydetty ajoissa. Onko muilla kommentoitavaa? Tämä oli mun mielestä aika tyhjentävä. Varsinkin nuorten itsensä sanottama. Mennään tuohon eteenpäin, eli nyt lähdetään tuohon yksinäisyyteen. Ja se, miten tämä nyt sitten jotenkin liittyy yhteistyöhön, niin täällä on meidän kaupungin strategisia hankkeita, jotka on toimialojen yhteisiä. Eli ei ole vain yhden tai kahden vastuulla, vaan kaikkien meidän kaupungin toimialojen vastuulla. Siellä on yksi nuorisotyöttömyyden vähentäminen ja pitkäaikaistyöttömyyden työttömien aktivointi. Mulla on lunttilappu. Mun pitäisi, mä katson Maaritti, mun pitäisi varmaan osata nämä ulkoa, mutta mä en uskaltanut tehdä sitä. Olisi voinut tulla toisenlaisia strategisia tavoitteita. Kaksi, terveyden elämäntapojen edistäminen. Kolmonen, vanhemmuuden tuki. Ja neljä, yksinäisyyden ja ulkopuolisuuden vähentäminen. Ja nytten viime viikolla sain linkin tuohon THL:n kouluterveyskyselyyn, eli heti niin sitä lähdin tutkimaan. Mitään syvällistä analyysiä en voi vielä tehdä, koska tätä ei ole niin kuin yhdessä. Mä vaan selasin ja katselin ja hain näitä just näitä tähän päivään liittyviä teemoja. Eli ei yhtään läheistä ystävää. Peruskoulu, lukion ykkönen, kakkonen ja ammatillinen oppilaitos. Ja tietysti kun mä sitten lähdin katsomaan meidän edellisiä tuloksia, niin hetkinen, mun täytyy ne täältä kääntää tätä sivua. Niin pikkasen ollaan tultu parempaan suuntaan osassa. Eli edellisessä kyselyssä peruskoulun päättävien nuorten yksinäisyysprosentti oli 8,1. Ollaan edistytty. Ammatillisen koulutuksen oli ennen 6,4, eli siellä on tultu vähän enemmänkin alas. Mutta se, mikä sitten tuossa on tuo lukion, niin nyt se on 8,2 ja edellisessä oli 6,0. Eli edelleenkään tämä yksinäisyys ei ole mitenkään niin kuin lähtenyt sellaiseen, että me oltaisiin pystytty löytämään niitä oikeita toimenpiteitä tai oikeita tapoja. Mä kerron aina tässä väliin, kun mä muistan tämmöisiä esimerkkejä, niin olin yhdessä työpöytäkeskustelussa, vähän niin kuin meitä oli edes eri organisaatioista ihmisiä, mä kerron, että etsivässä nuorisotyössä se on nyt 2 vuotta aikaa. Me etsivät oli tavannut nuoria, 2 nuorta miestä, toinen oli toisen etsivän asiakas, toinen oli toisen.
ja molemmat nuoret miehet olivat yksinäisiä. Nuoria aikuisia miehiä, 20-22 siinä välissä muistaakseni. Nämä työntekijät lähtivät miettimään, että olisiko tässä, että tämä ei ollut mitään paritustoimintaa sitten. Eli löytäisikö he jotain yhteistä ja pystyisikö he aktivoimaan, että nämä ehkä kenties vapaa-ajallakin voisivat olla tekemisissä. Ja he lähtivät näiden nuorten miesten kanssa tekemään, se oli piilo-opetussuunnitelma, heillä oli lautapelejä, heillä oli museokäyntejä ja kaikkea muuta vastaavaa. Mä kerroin tätä sitten siellä, ei se ollut oikein kokous, mutta vaan joku palaveri. Niin mulle yksi työntekijä, kaupungin työntekijä sanoi, että ei kaupungin työntekijä voi työaikana pelata lautapeliä. Mä sanoin, että kyllä voimme tehdä paljon muutakin hullumpaakin. Eli siinä oli tämmöinen näkemysero, että miten niin kuin asiakkaiden kanssa voi toimia selkeästi. Joo, se oli etsivien. Ja muistaakseni se päättyi ihan onnellisesti, että nämä nuoret sitten myös aktivoituivat. Nyt mä en tiedä, mikä on tilanne. Vieläkin on ystäviä tai kavereita keskenään. Tässä kohtaa mä ehkä mainitsen sen, mikä musta on hirveän iloinen asia ja miten niin kuin nyt on lähetty meille, että tulee uusia monitoimitiloja. Eli meillä valmistuu kaksi nyt ihan tämän vuoden aikana, toinen sen Hirvensaloon, joka jotain Turusta tietää, ja toinen sinne Ylimaariaan, mihin menevät yläkoulu, alakoulu, terveyspalvelut, päiväkoti, nuoriso ja kirjasto, kaikki saman katon alle. Olikohan vielä jotain muuta palveluita, sitä en muista. Ja mä oon sanonut, että jos mä olisin 30 vuotta nuorempi, niin mä haluaisin ehdottomasti töihin sinne. Siinä on niin kuin kaikki chanssit nyt lähteä rakentamaan aivan eri pohjalta sitä palvelukokonaisuutta. Mutta se tietysti vaatii niitä ihmisiä, jotka sinne menee töihin, niin sitä, että pystyy muuttamaan omia toimintoja aika radikaalistikin. Ja ehkä mä kerron teille semmoisen kauhutarinan, mä en muista mikä vuosi mä olin kasvatustieteen apraa tai jotain suorittamassa. Niin siellä silloin kun Dolly lammas, kuka muistaa vihreät ja punaiset laput esiin, kuka muistaa Dolly lampaan klooraamisen? No nyt mä tiedän vähän minkä ikäistä porukkaa täällä. No joka tapauksessa mä istuin siellä auditoriassa ja siellä oli ilmeisesti aika paljon myös opetushenkilökuntaa ja tämä opettaja kertoi niin kuin innoissaan tämmöisestä Dolly lampaan kloonaamisesta. Mä kuuntelin sitä hetkessä, mä nostin käteni siellä ja sanoin, ei toi musta mitään uutta. Hän sanoi, miten niin? Mä sanoin, että Suomessa on kloonattu pitkän aikaa. Sitten hän pyysi perustamassa, että joo, hyviä tyyppejä menee tuonne OKL, kun ne tulee sieltä ulos, ne on ihan kaikki samanlaisia. En löytänyt yhtään ryhmätyökaveria. No, mutta edelleen tuohon monitoimitilaan, mikä meillä on nyt tulossa, ja siihen uudenlaisen työtapaan, niin esimerkiksi tämä kertoo, että on yksinäinen välitunnilla. Ja peruskoulu, lukio ja ammatillinen koulu taas, niin kun jakso tämä jaottelu on menossa, niin kyllä tämä on ihan hirveetä. Tämä on siis Turun tilastoja, ei koko maan, enkä lähtenyt hakemaan Sotkamon tilastoja. Mun mielestä tämä on niin kuin helppoa tähän lähteä tarttumaan. Mutta se vaatii tietysti resursseja ja toimintatavan muutoksia. Sitten mennään tähän koulukiusaamiseen, joka on siis äärettömän surullinen asia. Starttipaja, joka kuuluu tuohon mun työsarkaani kanssa, eli on tämmöinen matalan kynnyksen työpaja. 2 vuotta sitten, niin koko vuoden asiakkaista 90% oli koulukiusattu taustajilta jossakin elämänvaiheessa. Ja siellä oli todella haasteellisia sosiaalisten taitojen niin kuin pelkotiloja. Opeteltiin yhdessä, miten sen bussiin mennään, uskaltaako sen bussi yleensä mennä. Yksi nuori tuli 7 kilometrin matkan aina fillarilla, kun hän ei uskaltanut mennä sen bussiin. Ja tässä näkee vähintään kerran viikossa koulukiusattu. Toi lukumäärä, mä en pystynyt sitä vertaamaan, kun mä en oikein osannut hakea niitä viimeisiä tuloksia, mitkä ne oli. Et onko nämä pylvät nyt laskenut vai noussut vai on pysynyt samana. Nämä vetää hiljaiseksi.
Sitten mennään mun lempiaiheeseen, eli koulupudokkuuteen. Meillä oli nämä vihreät ja punaislaput. Kuka tietää ohjaamotoiminnan? Punaiset ei tiedä ja vihreät tietää. Loistavaa. Eli nythän meillä on tämmöinen valtakunnallinen ohjaamomalli aika monessa paikkakunnassa, matalan kynnyksen paikka, mihin nuoret voi mennä kysymään ihan mitä vaan. Mutta meillä on ollut 2000-luvun alussa jo Turussa ohjaamo. Ja sen päätyö oli silloin kaikkien päättävien peruskoululaisten, jotka eivät saaneet opiskelupaikkaa ja jotka ekan vuoden aikana sieltä ammatillisesta koulutuksesta tai toiselta asteelta ylipäätään keskeytti, niin ohjaamo nappasi kopin. Eli meillä tämä ensimmäinen nivelvaihe on ollut hallussa Turussa jo monta vuotta. Alle 10 on jäänyt ilman jatko-opiskelupaikkaa. Pitää edelleen kutinsa. Meillä ei ole, niin kuin, jos ajatellaan nuorisotakuun, niitä koulutustakuun lupauksia, niin meillä ei ole tässä kohtaa ongelmia ollut. Meillä on nyt malli muuttunut vähän, ei tämän uuden ohjelman takia, vaan se, että on vähän työmuotoja muutettu. Niin sen ensimmäisen vuoden aikana ammatillisen koulutuksen keskeyttäjät, niin ne tulee etsivään nuorisotyöhön ne tiedot. Ja tuossa on tuo lausahdus. Eli kun ne tiedot tulee, sehän on lakimäärän nuorisolaki, että sieltä ne tiedot tulee etsivään nuorisotyöhön, niin yhden viestin, en kerro oppilaitosta, enkä kerro kuka se siellä on, minkä ammattiedustaja hän oli, niin oli nuoren nimi, tiedot ja teksti lähti kuin telkkäpöntöstä. Eli siinä kohtaa me ruvettiin jo miettimään, että olikohan se nyt hyvä asia, että se nuori lähti ja kenen mielestä se oli hyvä asia. Samoin kun mä olin silloin 2008 puhumassa etsivästä nuorisotyöstä toisen asteen ammatilliselle koulutuksen opettajille ja mä kerroin, mikä se etsivän nuorisotyön tavoite on, niin tuli hetken hiljaista siellä salissa. Ja se oli yhden teknisen puolen opettaja, joka sitten rohkeni kysyä, että Taina, tarkoittaako tämä sitä, että te tuotte takaisin ne nuoret, kun me ollaan suurella vaivaa saatu ulos? Juu, sitä se tarkoittaa. Tämä on ihan totta. Mutta ehkä nyt sitten tämä toisen asteen koulutusreformi tuo tähänkin muutoksen. Ollaan menty eteenpäin, ettei se nyt ihan näin karmea tänään, mutta tämä oli silloin 2008-2009. Sitten tuo mikä tuolla on, että opettajat ei ole kiinnostuneita, mitä nuorelle kuuluu. Sitten mä oon laittanut tänne, no missä ne on kiinnostuneita? Ilmeisesti siitä omasta aineestaan, mitä ne opettaa. Ja se, että edistyykö se nuori siinä. Mutta jos siinä nuorelle kuuluu ihan hirveitä muuten, niin eihän se silloin siellä koulussakaan mitään opi, tai se ei tule sinne paikalle. No ei se silloin voi kysykään, mitä se kuuluu. Toisen asteen koulutusreformista sen verran, että mä olen aika iloinen, että sellainen tulee. Ensinnäkin se, miten koulutuspuoli sitten saa sitä rahoitusta. Eli ennenhän se on ollut siihen päälukuun suhteutettu. Ja siellä on ollut ne kriittiset laskentapäivät. Ja kun se laskentapäivä on syksyllä ollut, niin sen seuraavalla viikolla etsivän nuorisotyön sähköposti on ollut täynnä näitä nimiä, että nämä ovat keskeyttäneet. Ja ne voi olla, että se nuori on keskeyttänyt 1,5 kuukautta sitten, mutta sitä on roikotettu siellä. Ja nyt tämä toisen asteen koulutusreformin myötä, niin kun sitä rahaa saa tietysti niiden oppilaiden määrän mukaan, mutta saa myös siitä, että kuinka paljon nuoret suorittavat osatutkintoja tai tutkintoja, valmistuu ja pääsee töihin, niin mä luulen, että ei ole kauhean hinku päästään näitä telkkiä sieltä ulos sieltä pöntöstä. Eli halutaan pitää niitä kiinni ja yritetään löytää niitä uusia toimintamalleja. Ja yksi malli, mikä on, me ollaan rakennettu työpajatoiminnassa jo pitkän ajan aikana, niin meillä ja monella muulla, tiedän, Suomessa on työpajatoiminnot avattu opetussuunnitelman mukaisesti. Ja silloin työpajalla oleva nuori voi tehdä jo osatutkintoa tai ainakin osia sieltä. Riippuu työpajasta, kummonen se on, kuin iso, kummoisia laitteita, välineitä siellä on käytössä. Millaiset opetusmetodit siellä on. Eli silloin me ollaan, niin kuin pystytään antamaan sellaisille nuorille, jotka ehkä sitä erityistä tukea tarvitsevat, tai jotka ei muuten vaan viihdy siellä koulussa, niin työpajamaailmassa niin kuin apuvälineitä siihen, että pysytään siellä koulussa, saadaan tutkintoja ja päästään siihen työelämään sitten jossain vaiheessa kiinni.
Eli mä oon nähnyt pelkkää positiivista tästä toisen asteen koulutusreformista. Voi olla, että siitä tulee jotain, mikä ei sitten ole niin positiivista. Sitten muuten unohdin sanoa tuossa, kun mä kattelin niitä kouluterveyskyselyitä Turun osalta, kun ennen pari vuotta sitten sanottiin, että meidän pitää olla huolissaan nuorista miehistä. Edelleen mä olen sitä, miten meidän pitää olla niistä huolissaan. Mutta siellä oli paljon osa-alueita, mistä meidän nuoret tytöt voi tosi huonosti. Eli mun mielestä, että otetaan semmoinen, että ollaan molemmista huolissaan sitten, kun ollaan. Toi muuten yllätti, jos niin kun opettajat eivät kiinnostuneita, niin tämä, että ammatillisen koulutuksen puolella oltiin sieltä noin kiinnostuneita. Että tämä, että peruskoulun puolella ei olla kiinnostuneita, se ollaan niin kun suht kohta niin kun kiinteästi yhdessä. Tämä, että mä oon sanonut luokata lukioon, joka tavalla luokata. Mä en varmaan olisi ikinä suorittanut lukia, jolle mulla olisi sitä oman luokan tukea siinä. Että kyllä se vaan se yhteisö siinä oli niin aika kova siinä ikäkohdalla. No niin, sitten mennään etsivään nuorisotyöhön. Vihreät laput, ne jotka tietää mitä on etsivä nuorisotyö, ja punainen, jotka ei. Tää on loistavaa, tää olisi mun pitänyt ottaa meidän etsivien kuvaa. Eli kaikkihan lähti silloin 2005-2006, kun oli erilaisia instansseja, jotka laski, että kuinka paljon meillä on ulkopuolisia nuoria. Toinen sai 70 000 ja toinen sai 30 000. Ja totuus oli varmaan jotain siitä väliltä, mutta siitä lähti sitten tämä etsivä nuorisotyö, niin kuin, miten sitä lähdettiin viemään ja minkälainen malli siinä nyt on. Ja meidän motto on edelleen, niin kuin se on myös OKM:n ja AVIen sivuilla, etsivän nuorisotyön tehtävä on etsiä niitä nuoria, jotka eivät ole minkään palvelun piirissä tai hyvin löyhästi jossakin palvelussa. Ja sitä me noudatetaan. Tuutte ehkä huomaamaan vähän päästä, miksi mä tämän korostanut sanoin. Nuorisolaissa on muun muassa tähän tiedonsiirtoon, että kun se nuori ei pääse peruskoulun jälkeen johonkin oppilaitokseen, niin hänen tiedot voidaan ilman sen nuoren suostumusta tai vanhempien suostumusta antaa etsivän työhön. Samoin kun nuori keskeyttää tai keskeytetään siellä toisen asteen koulutuksesta, nimi tulee etsivään nuorisotyöhön. Tai jos hän keskeyttää varusmiespalvelut tai siviilipalvelut, mitkä ne nyt sitten onkin. Eli ne on siellä määritelty ja näitä tulee. Siinä ei saa sitten olla mitään muuta kuin nimi ja osoite ja puhelinnumero ja sähköposti. Ei saa olla mitään kertomusta siitä nuoresta. Tämä on aina vapaaehtoista nuorelle. Mä käytän sitä, että meidän velvollisuus on tarjota palvelua. Se on meidän tehtävä, mutta nuoren ei ole velvollisuutta ottaa sitä vastaan. Ja tämä on meidän vahvuus, väitän, ainakin Turussa ja Turun seudulla, että me pidetään tätä niin kuin kunnia-asiana. Perustuu nuoren antamiin tietoihin. Sieltä monta kertaa tulee vanhemmilta soittaja ja voi tulla joltain muutakin, ja siellä kerrotaan, mikä tämän nuoren ongelma on. Niin ne pyritään ohittamaan, vaan puhutaan sen nuoren kanssa ja lähdetään siitä, mitä se nuori kertoo. Ja sitten se, mikä on meidän kanssa perusjuttu, niin me etsitään. Mä olin yhdessä tilaisuudessa, missä yksi työntekijä ei ollut Varsinais-Suomesta, vaan oli muualta. Sanoi, että kun hän on vähän huolissaan, kun nyt nuori ei ohjaudu. Niin me taas sitten oltiin, että niin kuin, miten niin ei ohjaudu. Meidän pitää hakea niitä. Eli me jalkaudutaan. Meillä on erilaisia, että tuutte huomaamaan kohta, että miten me jalkaudutaan. Ja sitten tämä on valtionosuus. Perusteesta korvamerkittyä rahaa, eli ennen vanhaan tuli per etsivä nuppi 30 tonnia rahaa palkkakustannuksiin. Nykyään se on vähän pudonnut, että se on 27 500. Ja heillä on sitten kriteerit, miten tätä pitää tehdä. No, me aloitettiin silloin heti 2008 tekemään etsivää nuorisotyötä Turun kaupunki, ja me vastataan siitä, miten sitä tehdään Turun kaupungissa. Ja meidän kanssa yhtä aikaa aloitti Ungdomsverkstaden Troja,
joka on Korkulla tämmöinen kuntayhtymän alaisuudessa tällä hetkellä, niin heidän kanssa me on tehty se koko matka. Mutta meillä on nykyään kumppanina Varsinais-Suomen Sinnenauha ry, se on Polku nimeltään, ja sitten A-klinikka, nuorisoasema. He on tullut noin 5 vuotta sitten mukaan toimintaan. Miksi? Erkka Westerlund, joka seuraa jääkiekkoa, tämmöinen jääkiekkovalmentaja, kuunteli kerran hänen luontoon. Hän sanoi, että ei hän osaa tuosta jääkiekosta kaikkea, eikä hänen pidäkään osata. Hän valmentaa, mutta kun hän lähtee valmennusta tekemään, hän kerää ympärilleen joukon, jolta löytyy moniammatillista taitoa. Se on se vahvuus. Ja se, miksi me lähdettiin rakentamaan ihan suunnitelmallisesti tätä kumppanitoimintaa, on tätä yksi osa. Toinen osa sitä, että me tiedetään, että kunnan talous ei tule kasvamaan, eikä me saada HTV:tä lisätä, niin pakkoa meidän jotain oli keksi, kun ei me ole 5 oikein pärjätä Turun kokoisessa kaupungissa. Meidän etsivä nuorisotyökomppi, jossa on 5 työntekijää, keskittyy asuinalueisiin. Ei alkautuu tällä hetkellä Varissuon, joka on tämmöinen, olisiko 36 eri kieltä puhutaan, vai onko enemmänkin? Varmaan enemmänkin. Aha, enemmänkin puhutaan. Eli tämmöinen maahanmuuttajataustainen iso asuinalue. He jalkautuu sinne 4 päivänä viikossa. Ja nyt etsitään toinen alue. Lähdetään kartoittamaan, tiedetään jo melkein mikä se on. Eli se on meidän työsarka. Varsinais-Suomen Sininauhat on erikoistunut vankilasta vapautuviin nuoriin, muutenkin sinne rikospuolelle, eli poliisin kanssa yhteistyöhön, ja sitten päihdepuolen nuoriin. Tällä hetkellä heillä alkoi sellainen projekti, mikä erikoistuu vielä enemmän siihen vankilasta vapautuviin, niin silloin etsivän nuorisotyöntekijöiden työaika vapautuu vähän enemmän tämän toiseen hommaan. No, Ungdomsverkstaden Troja on tietysti ruotsinkielisten. Eli kyllä meidänkin komppi palvelee ruotsin kieleen, mutta mieluusti me käytetään sitten nämä, jotka osaa sitä ihan oikeasti kunnolla. Ja A-klinikka nuorisoasema on, niin kuin tiedän, ennen vanhan päihdeen riippuvaisin, mutta nykyään heillä on sitä, että on se nuori riippuvainen, mihin tahansa se voi olla riippuvainen, vaikka niihin peleihin. Eli ei niihin lautapeleihin tuskin, mutta tuonne. Eli tämmöinen porukka meillä on. Ja me joka vuosi tehdään kumppanussopimus näiden kanssa. Käydään läpi, miten se on mennyt se viime vuosi, miten me nähdään se yhdessä, onko tavoitteet edelleen samat. Ja ilman meidän kumppanussopimusta he eivät voi hakea sitä valtionosuusrahaakaan. Oliko teillä vuositasolla kontakteja näihin vuosiin? Tulee. Tuossa on meidän toimintamallin peruskivet. Eli meillä on yhteisiä toimintatapoja. Tiedän, että Helsingissä esimerkiksi on myös monta toimijaa ollut silloin, kun viimeisessä olen käynyt VAMOS, oli silloin teki myös etsivää nuorisotyötä, tällä hetkellä ei taida tehdä, niin heillä oli monta toimijaa, mutta jokainen toimi niin kuin omaa tavallaan. Niin me ei olla oikein sitä hyväksytty, vaan on lähdetty miettimään, että mitkä on ne perusperiaatteet, millä Turun kaupungissa tehdään etsivää nuorisotyötä. Siinä nuorelle ei ole väliä, kuka se tyyppi on, kuka sen palkan maksaa, kunhan se saa samankaltaista palvelua. Ja meillä on tuommoinen työparityö, siihen me ollaan lähdetty ihan työsuojelun näkökulmasta, työhyvinvointiin näkökulmasta. Meillä on ollut uupumustapauksia, eli tässä työparit tukee toisiaan. Plus sitten, että se nuori saa palvelun, vaikka se toinen ihminen olisi kipenä tai lomalla tai missä nyt sitten onkin. Sitten yhteydenotot nuoreen. Meillä on samanlainen tyyli, samanlaiset menetelmät. Miten nuoren otetaan yhteyttä. Sitten lakisääteisten noiden, mitä mä äsken puhuin, koulupudokkaiden, asiakkaiden jakamiset, ne jaetaan, ne tulee meille, Turun kaupungin, sinne menee sähköpostiin, mutta yhdessä tietää, että kenellä on resurssia ottaa ja minkäkin paljon. Eli sitä tehdään säännöllisesti. Kutsunnoihin osallistutaan yhdessä, siellä on aina työpari, ja työparit voi olla yli organisaatioiden. Eli ne voi vaihdella. Ei tarvitse olla Turun kaupungin nuorisotyöntekijä menee, vaan Turun kaupungin nuorisotyöntekijän kanssa. Säännöllisiä tiimipalavereita. Esimiehet tapaa säännöllisesti. Ja sitten on ihan, että toimintasuunnitelmat on tehty ensi vuodeksi yhdessä. Ja sitten tämä jatkuva vuoropuhelu. Että meille tuli tämmöinen Case Hansa
Hansa on tämmöinen kauppakeskus Turun keskustassa ja siellä oli vähän tuli häiriöitä nuorten tekemänä. Niin siitä lähdettiin sitten katsomaan, että kuka tekee ja mitä. Mehän ei ole etsivä nuorisotyö, ei ole mikään järjestysvalvoja eikä poliisi eikä muutenkaan kuulu heidän niin kuin jossain vaiheessa kirjastosta. Mulla soitettiin, että täällä on vähän ongelmallisia nuoria, ne käyttäytyy, että voisiko etsivät tulla paikalle. Mä sanoin, että ei voi. Sen jälkeen tuli järjestysmiehet sinne kirjastoon ihan peruspalveluna. Niin tässä tapauksessa niin sininauhat otti kopin. He ovat tälläkin hetkellä, tämä oli viime kevään keissi, ja he säädöllisesti jalkautuu sinne Hansa-kortteliin. Eli lähdettiin yhdessä miettimään, kenellä sitä resurssia riittää. Tuossa on, mä otin tämän vuoden tilastoja. Me ollaan tällä hetkellä tavoitettu vajaa 1000 nuorta. Ja toi on komppi, eli meidän oma 405 ja 563 on sitten meidän kumppanit yhteensä. Ja huomatkaa, nämä on hieman pudonnut viime vuoteen ja edes vuoteen tämän työparitoiminnan takia. Ja sitten ohjauksia, mitä on tehty. Ja niitä on tehty paljon. Tuosta ei saa 2179 ohjausta kaikkiaan. Ja kompin ohjaukset on 476 ja kumppanit on tehty tuon lopun sitten 1703. Mun mielestä meillä oli tästä joku juttu, mutta täytyy taas kelata. Mä innostun aina, mä unohdan paperit. Joo. Nyt mä muistan. Mä tulen tossa vielä hetkellä päästä kertomaan lyhyesti meidän kuntakokeilusta. Mutta tässä on se dilemma, että kuntakokeilusta pyritään saamaan näitä työttömiä nuoria pois sieltä, eli koulutukseen, työhön tai johonkin muuhun palveluun. Ja etsivä nuorisotyö, kun tavoittaa näitä nuoria, niin varsinkin kompin asiakkaista ne on työttömiä, mutta ei ne ole tiennyt mennä tai ei ole muistanut eikä osannut mennä ilmoittautua työttömyyksi työnhakijaksi. Niin mehän puhutaan sitten toista päätä niin takaisin sinne listoille. Tämä on myös aika hassu. Sitten otan yhden esimerkin näistä byrokratian hassuista, eli näitä lomakkeita on Kelaan ja työkkäriin ja ilmoittaudutaan työttömyystyönhakijassa. Nuoret ovat kädettömiä ja jalattomia niiden kanssa. Esimerkki etsivä nuorisotyö teki yhden nuoren miehen kanssa työttömäksi ilmoittautumista. Ja siellä on semmoinen kohta, kun kysytään, että mikä on tilanteesi. Nuori kirjoittaa siihen, että ihan hyvä. Se oli hyvä tieto etsivälle, mutta se ei ole sillä TE-hallinnolle ollenkaan oleellista todennäköisesti. Ja sitten toinen nuori mies, no kuin nyt olekin taas mies esimerkkejä. Niin sama kohta, mikä on tilanteesi? On vähän nälkä. Mutta nämä on ihan oikeasti niin kuin, tässä on nyt, oli tässä esityksessä Hämeenlinnan etsivät. Ovat tehneet semmoisen läpyskän nuorille ja vähän yhteistyökumppaneille. Eli mitä haasteita niillä nuorilla on? Naviko itse siinä lomakkeiden läpi Kelaan? Ja jos joku teistä seuraavaksi tämän tajuaa, niin hyvä. Täytä lomake oikein. Eli siinä nuoretta tuntuu juuri tuolta. Mä luin tuon 3 kertaa, mä että juu, antaa olla. Et jotenkin niin kun pitäisi ymmärtää se, että nuoret ei pysty, ja sitten kun puhutaan vain näistä sähköisistä järjestelmistä, niin ei nuoret pidä niistä. Ne haluaa face-to-face-palvelua. Te saatte sen, nämä lomakkeet, jos te haluatte täyttää niin. Se, mistä me ollaan hirveän ylpeitä, niin... No ei me tuosta olla ylpeä, tuosta ensimmäinen, niin toisen asteen ammatillisen opinnot on keskeytynyt, että se on suuri luku, ja tämä on niin kuin tämän vuoden tieto, eli tähän puoleen vuoteen. Mutta se, meidän puskaradio, niin tällä hetkellä niin 31%, on se sitten komppi tai meidän kumppanit, niin tulee, ne nuoret ohjautuu itse. Ja viime vuonna se oli 40, että ollaan pikkasen jäljestäytyvää kiristä. Ja tästäkin yksi esimerkki. Äiti soittaa, huolestunut äiti, näitä huoliäitejä on aika paljon, huolimammojakin.
niin soittaa, että sanoo, että nyt Villellä on tämmöinen tilanne, hän on huolissaan, että voisitko te soittaa Villelle, mutta älkää kertoko, että mä kerroin sen. Niin sitten meidän etsivä oli hetken aikaa siinä puhelimessa hiljaa ja sanoi, että mites hän sitten sanoi Villelle, että tämmöinen numero tuli hänen just jostain mieleen, että hän nyt ajatteli, että kui sul menee. Äiti ymmärsi ja etsivä ohjasi, että puhu sen Villen kanssa ja sano, että tämmöinen mahdollisuus on ja jos se on sen jälkeen ok, niin laita viesti, niin me soitetaan Villelle. Näin kävi. Eli se äitillä on vaan niin hirveän vaikea lähteä puhumaan tämmöisistä asioista. Ja ihan nopeasti yhteistyöstä. Meillä on tämä Ohjaamo-hanke, joka nyt sitten päättyy 2018 keväällä. Se on siellä on hanketyöntekijöitä muutama, 4. Siellä on meidän työllisyyspalvelukeskuksen nuorten syvälliset palvelut. Siellä on meidän nuorisopalveluiden tieto- ja neuvontapalvelut. Siellä on TE-toimisto ollut paikalla. Siellä on seksuaaliterapeutti, psykiatrinen sairaanhoitaja, asuntoneuvoja, velkaneuvoja. Ne kaikki ei ole aina joka päivä. Erittäin hyvä palvelukokonaisuus. Nyt on vähän huoli, mitä siitä käy, että onko niin, että leikkaus onnistuu, mutta potilas kuoli. Että katsotaan. Mutta sitten meillä on tämmöinen iso tämmönen työllisyyden kuntakokeilu. Kato, ihan on kivasti kirjoitettu kunat kokeilu. Joka tarkoittaa sitä, että 1.8. kaikki alle 25-vuotiaat työttömät työnhakijanuoret plus pitkäaikaistyöttömät ovat kunnan vastuulla. Meille siirtyi työvoimahallinnosta vajaa 30 henkilöä ja sitten meidän kunnan ihmisiä lähti tekemään myös sitä niin sanottua haastattelutehtävää, muun muassa nuorten työpajan yksilövalmentajat. Iso kakku, lyhyt aika ja tavoitteet aivan äärimmäisen hulppeet. Katsotaan, miten meni. Siellä on laadullisia, määrällisiä, taloudellisia mittareita ja meillä on nyt aika näytön paikka. Jos olette siitä kiinnostuneet, niin lisätietoa kyllä saa. Tässä. Nyt vihreät laput, ketkä ovat hereillä, ja punaiset, jotka nukkuu. Kiitos. Kiitos Taina, ja meinasin tuon kysymyksen tehdä, mutta en näpit edelleen, eikä aika harva nukku, ja taisi kuitenkin olla myös sitten semmoisia ääniä, että oli valveilla, mutta punainen lappu tuli. Ehkä tämä aihe on tosi tärkeä, juuri se ajatus, että miksi me tarvitaan etsivää työtä. Meidän varmasti pitäisi kaikessa ennalta ehkäisevässä toiminnassa tähdätä siihen, että meidän ei tarvitse etsiä eikä löytää näitä nuoria, vaan pystyttäisiin ihan sieltä varhaiskasvatuksesta, perusopetuksesta jo luomaan niitä edellytyksiä siihen nuorten hyvinvointiin. Saanko vielä lisätä? Mä vähän unohdin, kun mä taas pääsin vauhtiin, niin oli tuosta indikaattoreista puhetta edellisenä loukasta. Mä olin ulkoniskun lumiukko. Niin se indikaattoriasiassa. Sitten siellä oli se syrjäytyminen ja siinä oli se, että nuoret 20-24-vuotiaat, jotka ovat niin työmarkkinoiden tai koulutuksen tai ulkopuolella, niin mä näkisin, että kun tämä työ tehdä aikaisemmin, tai siellä voisi olla joku semmoinen indikaattori, mikä mittaa aikaisemmin nuorempia, nuoria lapsia, eli jollain semmoisella tavalla. Eikä otettaisikaan sitten siellä, kun sitten ollaan jo mettää menty, ehkä. Juuri näin siellä. Joo, mä ajattelin tuossa justiinsa sitä, että missä kohtaa nämä nuoret ja lapset hukkuu, että ne täytyy uudestaan etsiä. Tavallaan, että voidaanko jotain tehdä ennalta. Ihan tätä samaa, mitä sanoin. Onko olemassa tutkimuksia siitä, että jos esimerkiksi teillä on 1000 nuorta, niin kuinka monta prosenttia heistä sitten jatkossa tavallaan palaa normaalin yhteiskunnan asukkaiksi? Kuinka monta prosenttia esimerkiksi on niin sanottuja epätoivoisia tapauksia, vaikka kuinka tekisi heidän hyväkseen työtä, niin heistä ei koskaan tule yhteiskuntakelpoisia. Onko tämmöisiä tutkimuksia tehty? Saatko sanoa? En. Mulle... Mä olen menettänyt vain yhden nuoren kanssa niin kuin toivoni tämän työhistoria aikana.
Ja hän oli rikollistausta hyvin vahvasti. Ja varmasti tuota, tutkimuksia on tehty, yksi tutkimus on myös sitten tehty, että aika moni niin kuin, jossakin vaiheessa kuitenkin niin kuin löytää joko jatko-opintojen tai työelämän piiriin, mutta että siinä voi olla niin kuin semmoisia hukkavuosia. Ja siinä mielessä justiin se, että itsekin mietin ja taisin punaista lappua näyttää siinä kysymyksessä, että tiedänkö, että syrjäytyneitä, kuka on syrjäytynyt? Ja se on vaikea kysymys. Voi olla hetkellisesti vähän syrjässä tai syrjäpoluilla, mutta voikin löytyä sitten oikeat polut. Mutta varmasti se on tärkeää niin kuin tiedostaa, että tukea tarvitaan ja pitää niin kuin katsoa sitten myös sitä, että miten me todellakin sitä jo varhaiskasvatusta, perusopetusta kehitetään sillä tavalla, että onhan se ihan käsittämätöntä, jos perusopetuksen piirissä sitten kun perusopetus loppuu, niin sitten ikään kuin porukka kahtia jakautuu aika jyrkästi. Toki niin kun nämä luvut on hankalia juuri siitä syystä, kun meillä sekä perusopetuksen että sitten näiden oppilaitostenkin se on vähän se telkänpöntöstä lähteminen, että ei niin kuin kanneta huolta siitä nuoresta riittävästi, että katsottaisiin vähän, seurattaisiin pitemmälle. Ja tästähän on nyt sitten monenlaisia temppuja esitetty ja edellisen hallituksen aikana taidettiin keskustella niin kuin tästäkin oppivelvollisuusiän pidentämisestä ja nyt siellä on jotain muita, mutta ministeriö. Kiitos ensinnäkin oikein hyvästä esityksestä. Tämä, mitä esitit, tämä indikaattori, niin on ihan samaa mieltä, mutta siinä me tullaan just tähän niin kuin tietopohjapuoleen, että meillä se tieto ja seuranta meillä niin kuin päättyy siihen, kun koulut loppuu. Sitten meillä ei ole niin kuin sitä pohjaa, että mihin ne menee, että mikä siinä on ratkaisu, onko se oppivelvollisuuden tai jonkun, että se on ihan on samaa mieltä. Mutta yksi asia, mikä sinulta tuli jossakin diassa, oli nuo kutsunnat. No se on esimerkiksi semmoinen, että siitähän meillä on niinku ihan niinku selvät rekisterit. Ja on semmoisia maakuntia, joissa että kutsunnoissa todetaan, että ei ole niinku kelpoinen suorittamaan minkäänlaista palvelusta, niin ne on aivan huiman korkeita joissakin. Nyt en muista ihan tarkkoja, mutta siis ihan saattaa olla niinku kolmasosa koko väestöstä, niin se on esimerkiksi sellainen, mitä vois varmasti hyödyntää. Joo, tosiaan tänä päivänä on, että meillä ei ole enää kuin perusopetus, joka kokoaa koko ikäryhmän ja väestön ikään kuin yhteen. Ja tämä on tämä monimuotoistuva yhteiskunta varmasti sitten semmoinen, missä joudutaan näitä haasteita kehittämään. Tuossa oli paljon puhetta kuntakokeiluista. Kuopiokin oli mukana kuntakokeilussa ja meillä oli siellä tämmöinen nuorten hyvinvointi palvelun kehittäminen. Se pääjuttu, en muistanut sen kokeilun hienoa nimeä, mutta pyrittiin, niin kuin, yksi ongelma on se, että nuori saattoi olla niin kuin jopa 16 eri palvelussa ja hän koki, että mistään niistä ei saa tukea. Että kyllä meillä niin kuin palvelua on tarjolla, mutta sitten niin kuin ei välttämättä kohtaa sitä nuoren tarvetta. Ja sitten kehitettiin niin kuin semmoinen hyvinvointikorttiyhdistelmä, jossa niin kuin nuori itse määritteli sen omat hyvinvointitavoitteensa. Eli ihan niin kuin tämmöinen perustavanlaatuinen erilainen näkökulma siihen. Ja se törmäsi vaan sitten, että kun kuntakokeilu päättyi, niin meillä ei ollut mahdollisuutta sitä enää jatkaa, koska sitten se kysymys, että kuka omistaa tiedon. Ja itse ajattelen niin radikaalisti, että meidän pitäisi lähteä siitä, että asukas, ihminen, yksilö omistaa sen tiedon ja sitten niin kuin viranomainen käyttää sitä tietoa, jos saa siihen luvan käyttää. Mutta meillä laki lähtee vielä toistaiseksi toisesta suunnasta. Toivottavasti siihen saadaan muutosta. Mutta isoja kysymyksiä. Kiitos virkistävästä puheenvuorosta heti lounaan jälkeen. Pysyttiin hereillä ja nyt sitten